Ja kuinka ollakaan. Tervetuloa seuraamaan Joki podcastia asiaohjelma, uutisohjelma. Nyt tässä meillä on varsin mielenkiintoinen hetki. Monet ihmiset ovat surkutelleet, kun moni ammattikunta on kokenut loppunsa. Mutta iloksemme olemme huomanneet, että uusia ammatteja tulee kuin sieniä sateella. Ja Uusi ammatti on nimeltä Mielensä pahoittaja. Ja meillä on täällä puhelimessa Mielensä pahoittajat ryn puheenjohtaja Skipi Rimpilä. Äh, Skipi Rimpilä, tervetuloa Tummajoki podcastiin Kiitos. Oliko aistivinaan jotain ivallisuutta, kun sanoit nimeni? Ei suinkaan, ei. Poissa minusta. Aivan. Niin, te olette mielensä pahoittajat. Ryn puheenjohtaja. Kyllä. Ja tuota, voitteko vähän avata, että mistä tämä mielensä pahoittaminen on saanut alkunsa? Ja miten tästä on niinku tullut ihan tällainen ammatti? No, kyllä tämä on lähtenyt ihan harrastuspohjalta. Ja mikä kasvoi kasvamistaan. Meitä alkoi olemaan seurassa jo tuhansia ja tämä yhteiskunta kaipaa ja tarvitsee mielensä pahoittamista. Tämä on mulle aika vieras aihe ja toivoisin, että te Skipi Rimpilä, puheenjohtaja mielensä pahoittaja tärryystä, avaisit vähän tätä, että mistä tästä on kysymys, missä te pahoitatte mieltänne ja miksi? No, jos unohetaan ivallisuutesi, niin kyllä me pahoitetaan mielemme joka asiassa. No tota, voitko antaa tällaisen käytännön esimerkin? Eli nyt esimerkiksi tällainen pururata, missä lukee, että moottoriajoneuvoilla ajo kielletty. Minun mielestä se polkee ihmisoikeuksia ja valinnanvapautta. Pururata missä on moottoriajoneuvoilla ajo kielletty. Mutta siis, kai, niin, kai te ymmärrätte, että siellä on liikkujia, ja silloin ei moottoriajoneuvoilla ole suositeltava mennä sinne. Sehän on vaarallista. No, noin ehkä voisi kuvitella, mutta tuo on täysin, täysin absurdia ajateltavaa. Itse pahoitin mieleeni juuri tämän asian takia. Ja siis olitteko menossa auton kanssa sinne? Minulla ei ole ajokorttia. Ja tuota... Minä olin kävellen liikkeellä. Ja te pahoititte mielenne, kun siinä luki, että moottoriajoneuvoilla pururadalle meno kielletty. Kyllä. Minulla oli haave, että minä ajaisin puskutraktorin kanssa sinne. Puskutraktorin? Niin. Siis onko täällä puskutraktori? Ei, mutta minulla voisi olla. Tällainen hypoteettinen unelma. Okei, okei. Hei, tässä, tässä on muuten keltavaa. Skipi Rimpilä, voidaanko palata tähän aiheeseen vielä? No, olen iloinen, jos näin tapahtuisi. Kunhan vaan ei löydy mitään ivallisuutta näistä kysymyksistä. Haluaisin kertoa eräästä baariprotestistakin. No, palataan kuule myöhemmin sen ääreen. Katsotaan, jos Pingo Höpönen kertoisi meille merisään. Siitä kun ei aina tiedä. No, tuossa oli ivallisuutta. Minä pahoitin mieleni. Aha. Joo, mutta hei, palataan kuule astioille, nimittäin alusastioille. Tämä on Tumma Jouki podcast ja jännityksellä odotamme, mitä seuraavaksi tulee. Joo, tämä on varsin jännittävää. Hyvin mielenkiintoista. Ai kulta. Kaadat vähän mulle tuot lisää. Äh, joo, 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 on hyvää ilolientä, joo. No, jo, me oon kato toimittaja tää. Tää merisäätä, joo. Sul on kivat muodot. Joo. tykkään tykkää naisista. Joo, kaikenlaisista. Äh, äh, joo, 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 joo kuten huomaat, toi no, rinnittely oikein. Se oikein sujuu kuin mikäkin. No, kaada lisää vaan. No, aika hyvä. No. Eh, kuka painoi on lähetyksen päällä? No, Painopas uudestaan. No, istu sen päälle. Ja tervetuloa seuraamaan Tummajoki podcastia. Viime kerralla jäimme vähän jutuissa kesken virallisen mielensä pahoittajan kanssa, Skip Rimpilän kanssa, mikä on myös mielensä pahoittajat ryn puheenjohtaja. Ö, oletteko Skipi siellä tuottaa langojen päässä vielä? Olen ollut täällä jonkin aikaa. Ihan kohtuuttoman kauan teillä kyllä kesti jatkaa tätä ohjelmaa. Pahoitin mieleni. Joo, palautetaan ihmisten mieliin nyt tämä teidän mielensä pahoittamis. Tämä siis lähti harrastuksesta. Kyllä, tämä vieläkin pitää paikkansa. En ole muuttanut kantaani. Joo. Ja tota, teitä alkoi olemaan suuri ryhmä. Kyllä. Ja nyt tästä on tullut ammatti. Mistä, mistä tämä raha sitten virtaa, jos tämä on kerta ammatti? No me saamme EUlta tukea. Meillä on virallisesti 50 työntekijää tässä yhdistyksessä. Ja meillä on myös sitten muutama sala reikä tuolla maassa, minne raha valuu. Mutta niistä ei puhuta, ja sitten jos niistä puhutaan, niin niistä pahoitetaan mieli. Joo, mutta hei, kerroppas nyt vähän tästä. Niin miten tämä mielensä pahoittaminen vaikuttaa teidän ää, tällaiseen arkeen? Millä tavalla arkeen? No siis teidän jokapäiväisen elämään. Tämähän saattaa, no nyt tälle ulkopuolisena, niin tuntuu, että se voisi olla vähän vaikeatakin. No, tuo minä koen loukkauksena. Ei ollut kyllä tarkoitus. Tämä on vaan minun oma henkilökohtainen mielipide, että miten minä tämän asian koen. No, menkö nyt tämän kerran? Mutta esimerkki, olin tuossa baarissa ystäväni kanssa. Ystäväni alkoi käyttäytymään huonosti, ja Portsari tuli poistamaan häntä. Minä nousin seisomaan protestiksi, koska minä pahoitin mieleni. Siis hetkonen. naurottekote. te? En, tämä on minun vain henkilökohtainen, siis ikävä tapa. Jos minä en ymmärrä jotain asiaa, niin minulta tulee sellainen hermostunut <hys> juttu. No kiva, kun selveitsit asiaa. Nyt en juurikaan pahoittanut mieltäni. Aivan. Mutta siis te olitte baarissa ja sinun ystäväsi alkoi käyttäytymään huonosti. Joo, hän alkoi mylistä. Hän alkoi huutaa apua ja papua ja näin päin pois. Näytti takapuolensa ja hieroi olutta naamaansa. Ja tämäkö tuli yllätyksenä, että tämä kaveri poistetaan? No ei se nyt yllätys ollut. Nyt tuosta voisin pahoittaa mieleni, että aliarvioit minua. Jaa, okei. Okay. Nauroitko? En, en, en. Siis tuota, te jäitte siis... Siis te, teidän ystävänne siis poistettiin baarista. Väkipakolla. Olin näkeminään, että siellä olisi ollut nippusiteitä. Siis ystävänne käsissä vai? Ei vaan hänen taskusta tippui niitä. Ja te teitte minä jäin seisomaan paikalleni. Minä yritin paarin kyyparille sanoa, että älkää tarjolko enää. En voi suvata tällaista, jos ihmistä väkisin viedään pihalle. Joo, mutta siis... Hmm. Tuota, hänhän aiheutti häiriötä, eikös näin? No, miten se nyt se on taas ihmisen vapaus tehdä, mitä ihminen haluaa, ja hän halusi toteuttaa itseään tällä tavalla. Joo, okei. Okay. Mutta tota, te jäitte siis protestoimaan. Kyllä. Minä kuvasin tämän samalla. Ja minä kyllä sanoin, kun minua oltiin poistamassa, että minun kaljani on tässä vielä pöydässä juomatta. Minä olen ne maksanut. Ei minua voida poistaa. Ja portsari oli sitä mieltä, että minä lähden myös. Tämähän siis aiheuttaa tällaisia käytännön ongelmia teillä mielensä pahoittajat ry-henkilöillä. No, kyllä tämä on sellaista marttyyri-meininkiä, että tämä voi ulkopuoliset silmin näyttää siltä, että tämä on hankalaa, mutta kyllä, kyllä tässä se kiitos seisoo aina lopussa. No kuule, hei, minusta tuntuu, että me skipi rimpilä... Öö, mikä se oli kanssa tehdä yhdistys? Mielensä pahoittajat ry. Mielensä pahoittajat rystä. Kiitoksia jälleen kerran ja minusta tuntuu, että nyt pistetään puhelin poikki, ettei teidän tarvitse siellä viikkotolkulla odottaa. Joo, ne laskut olivat ihan kamalia. Niin, mutta minähän soitin teille. Ai. No. Mutta ei mitään, jatketaan Pingo Höpösen merisää ja pistetään tässä vähän rockerollia. Tummajoen asiakaspalvelu. Kuinka voin auttaa? No niin. Onko tämä Tummanjoen tällä puolen? Joo, kyllä. on. Ja asiakaspalvelun soititte. Kuinka voin olla avuksi? No, uskoisiko tuota? No. Erikoinen kysymys, mutta suosittelen uskomaan. No, pakkohan se on uskoa. No, minä olen skipirimpylä. Mielensä pahoittaja. Joo, te olitte vieraana tuossa vasta. Koin juuri, että minua on loukattu. Okei. Okay. Kyllä. Öö, loukattu. Voitteko kertoa vähän tarkemmin? Olen pahoittanut mieleni. Kävin siellä haastattelussa ja toimittaja puhui kaiken aikaa, että olen linjoilla. Mutta minä olin koko aika siinä vieressä studiossa ja minä puhuin leikkipuhelimeen. Minun mielestä siinä aliarvioitiin minun älykkyyttäni ja pahoitin mieleni. Okei, okay. tota, no mä otan ton meidän juonteen kanssa asian esiin. Ja. Ei muuta kuin kiitos palautteesta ja näkemiin.